sinne joku jo painu kahtele. Roosini, mä tuun pois. Mä kyllä aika. Älä tuu tänne pois. Ja huone, ei siellä oikein maistosuunta, niin ei vittu jätkä, että ei! Ei näin! Ei näin! Ei! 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 Ei vittu tää hidas! Ne kusee tätä koko homma, saatana! Ei! Otetaan small boy servulle. Mä oon tässä ei oikein mä oon kääntynyt. Se on 4,5 minuuttia koittanut päästä. No täällä saatana. Tää ja meet alas täältä vähän mitään tää homma. Älä minua! Ei oo minä tehnyt mitään sulle! Ei saatana Frozen! Ai vittu, jätkät siellä! Ylhäällä ovat nyt betonipaskujen päällä. Mitä? Siellä on vähän tiimipeliä. Perkele, ei tullut boostit ajoissa. Vitu on kyrpä, saatana. Nice. Mä löysin se. Menee alaspäin. Alikerros. Onks sillä pimeässä? Heppä. Missä? Ei vittu! Se on ylhäällä. Säikä. Häh? Onko se siellä? Mitä? Mitä vittu se räjähtää? Minä pakitan vähän. Get wrecked! Mitä ihmettä? En. Ei vittu, sä pääsit toi jo. Ei! Ei perse sun kanssa! Nyt jää kyllä. No piti ajaa alas sitä kielekkeeltä saa. Eikö se minun akilleen kantapää, kun menette vaan tuohon päälle ja... No sitä mä justiin tarkoitin. Aha. Oho, no, joku mennä, mä voin näkää, että... Omalle katolle mennä. On sekin yksi piira kuitenkin. Tällä näkee. Ah, miten? Mä tuun täyllä boostilla päälle ja minä päin paska. No niin. Ei vittu oo totta, että heti tuli tänne. Eihän vittu. Mitä ihmettä? Mikä tuo oli? Ei, en rejä. Oi, oi, oi. Vitsikö mä koitin katsoa takakameraa, mutta se ei toimi tuossa sen takakamera ollenkaan. On koko ajan varmilla saatana. Aika ovela yli tuolla. Ei! Mitä? Meni läpi. Kuka se? Täällä mennään joku. Frozen.
Mä en tiedä, onko se se... Humalassa ei nyt tällä meissä. Noniin, tulee kor... Yes! Hyvä!